No niin, kello lyö vartin yli. Ruvetaan aloittelemaan tässä porukkaa sapulinjoille, kun ehtii. Mutta ei se mitään. Oikein paljon tervetuloa kaikille. Hyvää maaliskuista keskiviikkoa. Mä olen siis Laitisen Eeva ja toimin Suomen Lastenkulttuurikeskusten liitolla projektikoordinaattorina. Tämä webinaarisarja on osa meidän liiton kulttuurikasvatussuunnitelmien edistämishanketta, missä siis tavoitteena on lisätä kulttuurikasvatussuunnitelmien määrää Suomessa sekä jakaa tätä kulttuurikasvatusosaamista eteenpäin. Ja etenkin tämän jälkimmäisen tavoitteen parissa ollaan nyt tälläkin kertaa tänne sitten päädytty. Lyhyesti näistä webinaareista siis, eli nämä on meidän kuukausittaisia tapaamisia, eli joka kuukausi meillä on webinaari tälleen samaan aikaan keskiviikkona kello 14.15-15.30. Ja tapaamisissa aina sitten paneudutaan kulttuurikasvatussuunnitelmiin vähän eri näkökulmista. Ja tällä kertaa meillä on tosiaan aiheena sitten kulttuuriperintökasvatus. Ihan lyhyt ohjeistus tästä webinaarikerrasta tänään. Tosiaan muistuttelen tässä vaiheessa, että nyt kun aloitetaan tällä alustuksella ja näillä mun pienillä alkuhöpinöillä, niin katsokaa, että mikki on kiinni, niin saadaan meidän esiintyjälle sit annettua esiintymisrauha. Eli tämä etenee sillä tavalla, että meillä Ira pitää ensin alustuksen ja sen jälkeen siirrytään tämmöisiin pienryhmiin, missä sitten annetaan aikaa semmoiselle pienryhmäkeskustelulle. Ja vähän pääsette sitten vaihtamaan ajatuksia ja ideoita ja kysymyksiä tuossa pienemmässä ryhmässä. Sitten loppuvaiheessa palataan takaisin tänne isompaan tilaan, missä voidaan vielä sitten jakaa yhteisesti, jos teillä on kysymyksiä tai kommentteja Iralle. Mutta tosiaan siihen asti tarkistakaa, että mikki on kiinni, niin on esiintyjillä rauha. Ja tosiaan tämä webinaari tallennetaan ja julkaistaan sitten Lastenkulttuurin YouTube-sivuilla. Se linkki siihen tallenteeseen tulee sitten sinne lastenkulttuuri.fi-sivuille, missä on myös ollut tämän tapahtuman ilmoitukset. Ihan alkuun mä esittelen taas tässä tai muistuttelen tulevista webinaareista, että mitäs meillä onkaan vielä myöhemmin tulossa. Ensi kuun alussa, eli meidän seuraava webinaaritapaaminen on sitten 6.4. samalla lailla keskiviikkona tuttuun aikaan. Ja silloin jatketaan vielä tämän kulttuuriperintökasvatuksen parissa. Ensi kuussa meillä on vähän eri aihe. Silloin päästään tutustumaan Tammelan kunnan kulttuurikasvatussuunnitelmaan, joka on just päivitetty ja jossa korostetaan nimenomaan kulttuuriperintökasvatuksen osuutta. Ja sen lisäksi kulttuuriperintökasvatuksen seurasta tullaan esittelemään tämmöistä valmista materiaalipankkia kulttuuriperintökasvatukseen liittyen. Niin semmoisten teemojen parissa ollaan sitten huhtikuun alussa. Huhtikuussa meillä on myös tulossa tällainen seminaaripäivät tuolla Seinäjoella, missä siis tarkoitus kokoontua ihan tälleen yhteisesti saman pöydän ääreen vähän keskustelemaan harrastamisesta ja kulttuurikasvatuksesta ja lastenkulttuurista laadun näkökulmasta. Ja siihen liittyen mä voisin täältä vähän näyttää. Eli nämä lastenkulttuurin kevätpäivät on kaikille lastenkulttuurista kiinnostuneille avoimet ja tarkoitettu tapahtuma Seinäjoella, missä siis tämmöisten mielenkiintoisten avausten ja työpajojen ja muiden parissa keskustellaan vähän laadusta ja miten se laatu näkyy harrastustoiminnassa ja kulttuurikasvatuksessa. Tämä päivä koostuu, tai kevätpäivätapahtuma koostuu kolmesta päivästä. Se alkaa tuolloin tiistaina 19.4. tämmöisellä harrastamisen Suomen mallin kuntakoordinaattoreille kohdistetulla tapaamisella sekä lisäksi
kaikille avoimella iltaohjelmalla. Sieltä löytyy ehkä mahdollisesti jotakin lastenkulttuuriin tai taiteeseen liittyvää. Sitten tämä keskiviikko 24. on tämmöinen seminaari- ja työpajapäivä, joka on siis kaikille avoin. Tänne pääsee ilmoittautumaan kaikki asiasta kiinnostuneet. Siellä meillä on pääpuhujana Otto Tähkäpää, joka on tulevaisuuskoulun perustaja ja lasten ja nuorten säätiön tulevaisuusasiantuntija. Otto meille pitää pienen puheenvuoron siellä tulevaisuudesta, minkälaista se mahdollisesti voi olla ja miten tämä kaikki saattaa liittyä lastenkulttuuriin. Sen lisäksi vuoden 2020 rehtoriksi valittu Pekka Paappanen pitää kommenttipuheenvuoron tästä Otto Tähkäpään alustuksesta. Ja sitten iltapäivä vietetäänkin sitten vaihtoehtoisesti joko harrastamisen Suomen mallin työpajoissa tai kulttuurikasvatussuunnitelmien työpajoissa. Kulttuurikasvatussuunnitelmien työpajoissa päästään oikein niin kuin käärimään niin sanotusti hihat ylös ja laittamaan ne kädet sinne multaan. Siellä on luvassa erilaisia työpajoja liittyen kulttuurikasvatussuunnitelmien laatuun monesta eri näkökulmasta. Siellä on esimerkiksi, puhutaan lasten osallisuudesta, siellä puhutaan kulttuurikasvatussuunnitelma.fi-sivuston suunnittelutyökalusta. Siellä käydään läpi vähän tämmöistä kulttuurisen lukutaidon materiaaleja ja mitä se kulttuurinen lukutaito oikein tarkoittaa. Siellä käydään läpi vähän, että miten nämä kulttuurikasvatussuunnitelmat muodostaa semmoisen pedagogisen jatkumon ja mikä taidetestaajien rooli tässä kaikessa on ja muita tämmöisiä mielenkiintoisia työpajoja. Niihin pääsee tutustumaan tarkemmin täältä kevätpäivien nettisivuilta. Mä laitan taas tututusti linkin tonne chattiin, niin täältä voi käydä vähän katsomassa. Niin suosittelen vahvasti kaikille, ketkä ovat kiinnostuneita kulttuurikasvatussuunnitelmista tai toimivat niiden parissa, niin ilmoittautumaan mukaan ja tulemaan tuonne Seinäjoelle. Ihanaa päästä tapaamaan, jos nytten tässä maailmantilanne ei muutu, niin ihan kohtaamaan tälleen livenä kaikkia ja päästään saman oikeasti yhteisen pöydän ääreen sitten puhumaan näistä asioista. Mutta mä laitan tuon nettisivulinkin sitten tonne chattiin, niin pääsette sinne sitten tutustumaan tarkemmin. Nyt sitten palataan takaisin tähän webinaariin. Eli vastaan tässä, Pia kysyy, että onko Seinäjoella etäosallistumismahdollisuutta, niin ei valitettavasti. Se on lähitoteutuksella, jos nyt siis tosiaan ei nämä rajoitukset tästä sitten yhtäkkiä muutu. Mutta tämä etätoteutus etenee nyt sillä tavalla, että kohta tuossa meidän päivän asiantuntija Ira Vihreälehto kertoo meille vähän kulttuuriperintökasvatuksesta ja sen eri lähestymistavoista tai näkökulmista. Tehdään niin, että annetaan Iralle esiintymisrauha. Eli kysymyksiä voi laittaa chattiin jo siinä esityksen aikana, mutta säästetään sitten sinne loppuun enemmän aikaa niille varsinaisille kysymyksille ja kommenteille ja ideoille. Ja sitten tässä vaiheessa jo voitte varmistella, että jos teillä on mahdollisuus sitten Iran alustuksen jälkeen tosiaan niissä pienryhmissä avata vaikka ihan kameraakin tai ainakin mikkiä, niin pääsette keskustelemaan siellä sitten oikeasti muiden ryhmäläisten kanssa. Sen lisäksi webinaarin jälkeen mä toivoisin, että laittaisitte palautetta näistä webinaareista. Lähetän teille sähköpostilla sitten tuon palautelomakkeen webinaarin jälkeen, niin sitten
päästään kehittämään tätä toimintaa taas toivottavasti paremmin teidän tarpeita vielä vastaavaksi. Sen lisäksi mä laitan tuohon chattiin myös tämän ensi kuun webinaarin ilmoittautumislinkin jo. Ja se tapahtuma-ilmoitus tulee taas tuttuun tapaan sinne lastenkulttuuri.fi-sivuille ja mä laitan siitä vielä erikseen myös sähköpostia tutuille nimille. Mutta ei kai sitten sen pidemmittä puhetta, päästetään meidän asiantuntija sitten vihdoin ja viimein ääneen. Ira, ole hyvä. Kiitos paljon Eeva, toivottavasti kuuluu hyvin. Mä oon hieman jännittynyt, koska mä oon täältä Helsingin hotellista nyt vedän tätä mun settiä, kun en ehtinyt kotiin Tampereelle saakka. Mä oon ollut alkuviikon tuolla ekaluokalla ja hyvä tavata, kun on pari vuotta ollut melkein etätöissä, niin on varsin eloisa kokemus olla siellä ekaluokkalaisten parissa. Mutta jos sä Eeva saat sen esityksen, kun mä sähläsin noiden päivitysten kanssa, niin en uskaltanut ottaa riskiä, että kaikki menee pieleen. Mutta tosiaan juuri olen testannut etätyöaikana kehittämiäni työmetodeja ekaluokkalaisten kanssa. On semmoinen olo, että on ollut just kädet mullassa. Noihin Eeva mainitsemiin tilaisuuksiin, niin tosiaan meiltä on minä taikka sitten työkaverini Kati puhumassa seuraavallakin kerralla, lähinnä meidän kulttuurivuosikellosta. Minä, jos maailma on auki ja olen, en ole Kroatian työmatkalla, mutta muussa tapauksessa Kati ja sitten Seinäjoella tavataan kanssa. Eli sielläkin on, niin saa tulla sitten juttu sille. Mutta otsikko on tämä ja kulttuuriperintö kasvatuksen teemalla. Mä tänäänkin siellä ekaluokalla aloitin ja sana on yhtä hämmentävä monille aikuisille kuin lapsillekin, että mitä kaikkea se kulttuuriperintö voi olla. Ja todella monia asioita, että tänään esimerkiksi ekaluokkalaisten kanssa puhuttiin lumileikeistä tai koulurakennuksesta tai onko puut koulun pihassa kuinka vanhoja ja niin kuin hyvin monenlaisia teemoja. Ja niin kuin tuossa noin meidän alkukuvatkin, niin siinä on meidän erilaista hankkeista kuvia, eli sä mielellään justiinsa niin kuin nuorten ja lasten kanssa koulujen ja harrastustoiminnan kanssa. Sä voit Eeva laittaa sen seuraavan slaidin sieltä. Eli toimitaan normaalisti ritarihuoneelta, mutta huomasin, että itsellä oli käynyt ainakin yli vuoden tauko, että viimeksi kävin tuolla toimistolla, mutta eilen siellä Lesbosissaan kävin. Ja, pienesti Ira tässä keskeytän sut. Jos siellä jollakin on mikki auki, niin varmistelkaa, että ne on vielä kiinni. Joo, joku ääni sieltä taustalta vähän kuuluu munkin korvaan. Joo, eli ritarihuoneelta toimitaan, mutta tosiaan meidän työntekijöitä on pitkin Suomea ja etätöissä on viime vuodet oltu niin kuin monessa muussakin työpaikassa. Meidän rahoitus tulee pääsääntöisesti OKM:ltä ja sitten ympäristöministeriöltä pieni siivu. Ja sitten meillä on paljon hankkeita, joissa usein rahoittajana on museovirasto, opetushallitus tai sitten joku EU-komission Erasmus-hanke ja joskus joitakin muitakin tahoja, mutta nämä on ne yleisimmät. Ja näiden organisaatioiden edustajat toimii sitten meidän yhteistyöryhmässä ja seuraa meidän toimintaa. Nyt sä voit laittaa sitten Eeva sen seuraavan. No mitä se kulttuuriperintö sitten on, niin se on kaikkea tätä aineellista, mitä me nähdään ympärillämme, kun me mennään vaikka tästä kodistamme tuohon kotikadulle, niin siellä näkyy kerroksia kulttuuriympäristöstä tai kulttuuriperinnöstä, joka on osittain vahvasti suomalaista, mutta teidän kotikadun varrella saattaa olla merkkejä myös vanhemmista ajoista, jolloin Suomi on ollut vaikkapa Venäjän tai Ruotsin vallan aikana, esimerkiksi täällä Helsingissä nyt just missä olen, niin on paljon näitä kerroksia. Ja sitten voi näkyä vielä varhaisemmista ajoista merkkejä. Se on myöskin luonnonperinnön ja kaupunki- ja maalaismaisemien lisäksi tällaista aineetonta, eli traditioita tai tapoja tai juhlaperinteitä, eli kaikkea sitä, miten me toimitaan päivän aikana. Ja sitten tietysti digitaalista ja elokuvallista perintöä. Kulttuuriperintö on aina tietoisia valintoja. Joskus se voi olla toki myös tiedostamattomia valintoja, mutta se on valinta. Joku valitsee, että mitä pidetään kulttuuriperintönä. Ja tässä suhteessa, kun mä kierrän paljon kouluissa, niin aina korostan, että lasten ja nuorten on oikeus päättää, mikä heille on merkittävää kulttuuriperintöä. Meillä oli eräs hanke, jossa oli hankekumppanina Serbia ja Espanja, ja siinä hankkeessa oli nuorten Suomesta, Espanjasta ja Serbiasta tarkoitus valita heille itselleen tärkeää kulttuuriperintöä, ja Suomesta valittiin salibändiä ja korvapuusteja ja saunaa, ja
Espanjasta taidettiin valita 1600-luvulla eläneitä parokkirunoilijoita, niin mä vähän ihmettelin, että miten vaan nuoret näin erilaisia. Eli mä hieman epäilin, että siihen oli ehkä kenties opettaja vaikuttanut heidän kulttuuriperinnön määrittelyynsä, mutta maassa maan tavalla tietenkin, mutta siis korostan, että nuorilla ja lapsilla on oikeus niin kuin tavallaan itse arvioida, mikä on heille merkittävää. Ja sitten meillä on tietysti tämmöinen vaiettu kulttuuriperintö, joka puhuttaa aika paljon koko ajan, ja siksi minulla on tuossa toi Mostarin sillan kuva, eli toi siltahan sijaitsee Bosnia-Herzegovinassa, ehkä osa on teistä käynytkin siellä, se on aika suosittu matkailunähtävyys tuolla Balkanin alueella. Se silta itsessään ei ole sinänsä ihmeinen, se on 1500-luvulla rakennettu aivan nätti silta, mutta se sijaitsee kaupungissa, jossa toinen puoli jokea on muslimi, islamin uskoinen ja toinen puoli kristitty, eli siellä nousee minariteetin huippuja ja kirkontorneja. Ja vuosisatojen ajan sitten tosiaan toi silta yhdisti tämmöistä kaupunkia, jossa oli kaksi erilaista uskontokuntaa, kunnes Jugoslavian sodassa sitten se niin kuin pommitettiin pirstaleiksi. Ja kun tämä rauha sitten saatiin, niin UNESCO päätti rakennuttaa tämän sillan niin kuin symbolisena eleenä ja myöskin yhdistää taas sen kaupungin. Ja koska tämä silta oli niin kuin vasta hiljattain tuhoutunut, niin siitä oli paljon kuvia ja saatiin varmaan rakennettua aika lailla tismalleen se silta samanlaisena kuin se alun perin oli. Jopa nähtiin paljon vaivaa, että saatiin niitä kiviä sieltä joesta nostettua ja silloin kun se ei ollut mahdollista, niin oli selitetty miltä kaivokselta ne alkuperäiset kivet oli sinne tuotu ja tuotiin jopa ne paikalle. Ja sitten silta saatiin pystyyn, se tuli maailmanperintökohde ja hirvittävän suosittu matkailunähtävyys. No, tähän tarinaan haluaisin lisätä semmoisen seuraavan osan tai chapterin. Olin muutama vuosi sitten Dubrovnikissa erässä seminaarissa ja samassa majoituspisteessä tämmöisessä Airbnbissä oli sitten serbialainen arkkitehti, joka siellä paikallista maailmanperintökohdetta johtaa, ja viikon aikana sitten jutellessani hänen kanssaan niin tuli ilmi, että hän on alun perin tuolta Mostarista juuri kotoisin. Ja sitten tulin kysyneeksi silleen viattoman tyhmästi vähän, että mutta siellä on se silta, että onpa ihanaa, että se saatiin rakennettua uudestaan, ja mitä mieltä olet siitä? Ja hän aivan kuin verho olisi mennyt hänen silmiensä eteen, hän katsoi mua hetken aikaa ja sanoi, että ei se ole sama asia. Ja eihän se tietysti ole. Eli tällaista herkkyyttä tämän kulttuuriperinnön määrittelyssä ja näin, niin pitää aina muistaa. Ja emme oikein palanneet siihen Mostarin asiaan sitten tarkemmin sen viikon aikana. Mutta tosiaan UNESCO tulikin tuossa mainittua, eli on tämmöinen kansainvälinen tavallaan päätaho. Suomessa ehkä UNESCOa vastaisi museovirasto, joka meillä määrittää sitten, mikä on suojeltavaa ja tärkeää. Eeva, voit laittaa sen seuraavan slaidin. Ja nyt mä en lupaa varmasti, että pystyn chattia seuraamaan, mutta haluaisin, että voisitte sinne chattiin kirjoittaa, mikä on sinulle tärkeää kulttuuriperintöä. Että onko se rakennuksia tai paikkoja tai ympäristöjä vai onko se perinteitä tai tapoja. Niin sinne voi laittaa ja voidaan sitten selata vähän, että minkälaista väkeä meitä on paikalla. Eli pistä sinne varmasti jossain vaiheessa ehitään niitä Lukasta. Ja tämä kuva on nyt tuosta aika lailla mun kotihuudeilta Tampereelta, jossa käytiin pitkällistä neuvottelua ja joku voisi sanoa jopa riitelyä siitä, että pitääkö toi rakennus tuossa edessä purkaa. Eli se oli semmoinen radan varressa oleva vanha talo, joka oli päässyt huonoon kuntoon, mutta jota ei ollut varsinaisesti purettu, koska siinä oli sitten sisällissodan aikana ammuttu joukko punavankeja ja siihen sisältyi sitten paljon tämmöistä hankalaa muistoperintöä ja traumaa paikallisille. Ja lopulta se sitten purettiin ja tavallaan rakennettiin, siirrettiin uudestaan. Eli nyt sitä tuossa ei enää ole, mutta tosiaan se oli joillekin hyvin tärkeää kulttuuriperintöä sen takia, että mitä siinä oli tapahtunut, vaikka se kunto oli jo päässyt huonoksi. Eeva, voit laittaa sitten seuraavan slaidin. Eli edelleen voitte kirjoittaa sinne tärkeää kulttuuriperintöä, mutta inspiroin teitä nyt sillä, mitä Peder Sören Sursiks kuulla, niin ysiluokkalaiset ajatteli asiasta. Musta on kiva sanapilvi sen takia, että tässä tosiaan tuli iloisesti ruotsiksi ja suomeksi. He oli hyvin ruotsinkielistä väkeä, mutta he huomasivat, että minä en osaa kovin hyvin ruotsia, joten kohteliaisuussyistä osa sitten kirjoitti suomeksi, että se höhlä ymmärtää, mitä tarkoitetaan. Ja
kyllä mä tämän verran sentään ymmärsin sitten ruotsiakin, mutta tosiaan tämä oli aidosti heiltä ja tosiaan ne sanat on isompia, mitkä mainittiin useimmin, eli varmasti teille tuttuja sanoja ja jotakin ehkä yllätyksiäkin siellä voi olla ja kertoo juuri sen paikkakunnankin perinteistä. Ja kyllä se sauna, kun Suomessa on kiertänyt, niin melkein aina sinne kärkeen nousee ja Suomessahan viime vuosina on viety 2 perinnettä Unescon listalle, eli ensimmäisenä vietiin sauna pari vuotta sitten ja viime vuonna sitten Kaustisen viulunsoittoperinne. Nyt ei ole päätetty, että onko lisää tulossa. Kuulun itse tuohon OKM:n organisoimaan asiantuntijaryhmään, eli voin sanoa, että mulla on ihan uusinta tietoa, niin ainakaan tänä vuonna sinne ei lähdetä viemään mitään uutta perinnettä, mutta sinne olisi kyllä kovasti tunkua ja moni ajattelee, että sauna ja Kaustisen viulunsoittoperinne ei vielä ehkä edusta Suomea täysmääräisesti, eli jotain muuta sinne olisi tulossa. Mutta meillähän on tosiaan 3 miljoonaa saunaa Suomessa, että kaikki jos me plus 5 miljoonaa halutaan saunaa samaan aikaan, me voitaisiin tehdä se. Mutta niin kuin tiedetään, niin osa meistä on enemmän sauna-ihmisiä ja osa ei, eli eihän jokaisella suomalaisella kuitenkin on varmaan jonkunlainen suhde saunomiseen. Olipa se sitten sellaista innokasta tai sitten vähemmän kiinteä suhde. Joo, mennään vaan Eeva seuraava. Ihan oli vilkaista vähän, mitä teillä on tuolla noit monipuolisesti tuolla chatissa noit sanoja. Mutta tosiaan Suomi ei ole vain yhden kulttuurin tai kulttuuriperinnön maa tietenkään. Eli niin sanotaan, että maailmassa on muutama sata valtiota, mutta yli 10 000 erilaista kulttuuria. Eli Suomenkin rajojen sisällä on monia erilaisia kulttuureja ja kulttuuriperintöjä. Ja osa niistä on äänekkäämpiä, tunnetumpia ja osa on sitten hiljaisempia, silti ehkä elossa hyvin olevia, mutta ei niin, niin ison joukon tavallaan kannattelemia. Ja osa on ehkä semmoisia, mitä ajatellaan, että se on hankalaa tai vähän vaikeampi keskustella siitä. Ja jos olet opettaja tai toimit jonkun harrastusryhmän tai vastaavan vetäjänä, niin aina välillä voisi katsoa niitä. Tänäänkin katselin sitä lapsiryhmää tuossa Postipuun koulussa, että hyvin monenlaisia kulttuureja tavalliseen luokkahuoneeseen yhtenä päivänä sisältyy. Ja monella tavalla niin kuin pitäisi opettajalla tai sillä ohjaajalla tapa myös lähestyä näitä erilaisia kulttuureja ja niin kuin eilen tosiaan käsiteltiin niin kuin naistenpäivän teemaa tässä koulussa, niin samalla tavalla, että sekin liittyy sitten eri tavalla erilaisista kodeista tulevien lasten huomassa keskusteluun, että miten he keskustelivat naistenpäivästä. Ja yhdessä luokkahuoneessa ei kuitenkaan ole kaikkia ääniä saatavilla tai paikalla, eli joitakin aika merkittäviä ääniä saattaa puuttua päivittäin näistä meidän yhteisöistä. Ja olisi tärkeää muistaa sitten, varsinkin kun päätöksiä tehdään tai mietitään niitä hankkeita, että nekin äänet, jotka ei ole siellä nyt korostamassa omaa asiansa, niin tulisi välillä kuulluksi. Ja kuka ylipäätään on me, kun puhutaan meidän kulttuuriperinnöstä? Et varsinkin kun tuonne lukioon meen puhumaan, niin korostan hyvin paljon nuorisolle, että kun tämmöinen valkoihoinen, keskiluokkainen, yliopistokoulutettu nainen saapuu ritarihuoneelta sinun eteesi puhumaan kulttuuriperinnöstä, niin olepa hyvin kriittinen, mitä minä sanon. Että mä en voi edustaa kuitenkaan tietenkään kovin monia ääniä. Eli kun minä puhun minun kulttuuriperinnöstä, niin ymmärrä, että se ei ole mikään totuus tai oikea vastaus, vaan sun vastaus on ihan yhtä hyvä ja silloin oikeus tulla kuulluksi myöskin. Ja ihmeessä niin kun korjaa ja sivistä mua silloin, kun en tiedä jotakin asiaa. Joo, mene vaan Eeva seuraavaan. Tätä kulttuurista empatiaa, tähän nappasin englanninkielisen slaidin, koska se oli nyt valmiiksi tehty, mutta meidän tuossa Heritage Hubs-hankkeessa tosiaan nuoret jakoivat perinteitä ja sitten tavallaan siinä oli idea, että suomalainen vaikka valitsi jonkun perinteen ja sitten Serbiassa vaikkapa toteutettiin se ja opeteltiin, että miltä tämä toisen perinne tuntuu ja suomalaiset opettelivat, miltä tuntuu, kun toinen tekee mun perinnettä, että tekeekö sen oikein, voiko sen tehdä noinkin. Ja välillä tuli sellaisia ristiriitaisia tilanteita, esimerkiksi Espanjassa tosiaan oli valittu tällainen parokki runoilija ja siihen lähetty materiaalia sitten eteenpäin, jossa hän halusi tehdä tämmöisen hautajaistilanteen uudestaan, niin kuin näette, niin toisessa kuvassa ollaan vähän niin kuin jähmetytty sellaiseen ton maalauksen tilanteeseen vähän
Ja tämä oli sitten taas Serbian, ei ehkä nuorten mielestä, sitä mä en ole ihan varma, mutta heidän opettajansa mielestä kauhistuttavan groteski tapa käydä läpi tällaista tilannetta. Ja meillä Suomessa olisi aivan niin kuin, mä olen itse historian opettaja taustalta, niin olen usein käyttänyt semmoista, että me on annettu vaikka joku maalaus tai vastaava ja tehty se uudestaan koululuokassa. Mutta pitää tietysti joskus miettiä, että millä tavalla se joku toinen voi kokea jostain syystä. Sitten tämä oli hyvin häiritsevä näille, ainakin tälle serbiopettajalle, joka kyllä sanoi puhuvansa myös nuorten äänellä. Eli oli tarpeellista hetki miettiä, että oliko tässä jotain epäkunnioittavaa. En itse kyllä löytänyt siitä sitten semmoista puolta, mutta silloin jäin miettimään asiaa. Joo, Eeva, mennään vaan seuraavaan. Mulla on hirveän määrä slaideja, että ehitään. Tässä ollaan Torniossa. Siellä oli tämmöinen valmistavan luokan oppilaat, jotka osallistuivat meidän yhteen hankkeeseen, jossa oli ideana, että nuoret kuvaa videon heille itselleen tärkeästä kulttuuriperinnöstä, jonka he valitsevat. Ja tämä porukka valitsi parikin aihetta. Yksi oli esimerkiksi arabialainen ruokakulttuuri, mutta toinen oli sitten paikallinen. Jos täällä on nyt tornialaisella paikalla, niin anteeksi, mä tästä lippuaminen tai tämä kalastusasia ei ole mulle millään tavalla tuttu, mutta ymmärtääkseni tässä siis perinteisellä Torniokin laaksolaisella kalastamistavalla kalastetaan. Ja niin he teki siitä videon, ja se video on tuolla meidän YouTube-kanavalla. Ja sitten paikallinen seurayhdistys, joka vaali tätä kalastusperinnettä, oli vielä tähän opettajaan myöhemmin yhteydessä ja vei nämä nuoret sitten ihan kokeilemaan, että siinä kävi tosi kiva niin kuin tämmöinen kohotus tähän tarinaan, että nämä nuoret sitten kokemaan sitä itse, mutta se oli kiinnostanut heitä, he oli tiennyt, että semmoinen perinne siellä alueella on. Tämä on esimerkkinä siitä, että kun me tavallaan ollaan empaattisia ja varovaisia eri kulttuureista tulevia nuoria kohtaan, niin on kuitenkin tärkeää monien tutkimusten, tässä viittaan tuossa Saija Benjaminin tutkimukseen, mutta todeta, että se on tärkeää, että nuori saa olla siitä omasta kulttuurista ja silti osa sitä tämmöistä suomalaista valtakulttuuria tavallaan, että ei voida jättää nuorta niin kuin olemaan. Et silloin kun se menee kotiin, niin se on siinä kulttuurissa, kun se tulee kouluun, niin se on siinä kulttuurissa jotenkin aina vähän niin kuin laitamilla, vaan sen pitää saada mahdollisuus tuoda sitä koulun kulttuuria sinne kotiin ja sitä kodin kulttuuria sinne kouluun tai vaikka sinne harrastukseen. Eli tavallaan niin kuin reippaasti ollaan kiinnostuneita ja hyväksytään, ja on tutkimusten mukaan havaittu, että tämä edistää suvaitsevaisuutta, sellaista vahva kulttuuri-identiteetti voi koostua monista kulttuureista. Ja kun on vahva kulttuuri-identiteetti, niin se korreloi yleensä semmoisten maltillisten poliittisten kantojen kanssa. Eli se lisää yhteiskuntarauhaa. Eli kun me ymmärretään sitä omaa kulttuuria, niin me ymmärretään, että se ei ole syntynyt tyhjiössä tiettynä aikana, vaan se on aina ollut vuorovaikutuksessa muiden ihmisten ja muiden kulttuurien kanssa. Ja meillä oikeastaan Suomessa ei varmaan yhtään perinnettä, jossa ei olisi jotakin siltoja muihin maihin. Esimerkiksi usein otan esimerkin rakastamastani Karjalan piirakasta, että niin, mites kauan meillä on riisiä viljelty Suomessa, että kannattaa niin kuin näitä muistaa, tai vaikkapa saunaperinne ei ole vaan suomalainen. Esimerkiksi rakkaat virolaiset on vieneet virolaisen saunaperinteen sinne Unescon listalle suomalaisten lisäksi, eli kyllä nämä on semmoisia kertoo, että ihminen on aina liikkunut luonnostaan ja ollut tekemissä toisten kanssa niin kuin tänäkin aikana. Ja on tärkeää niin kuin huomata näitä erilaisia vaikutteita. Sitten taas seuraava slaidi. Me voitaisiin oikeastaan, Eeva, hypätä tämän yli, kun tämä asia tulee vähän myöhemmin uudestaankin. Ja tarttuisin sitten hetkellisesti tähän aika paljon keskustelua herättävään kulttuuriseen omimiseen, jota ilman ei kyllä kulttuuriperinnöstä tänä päivänä oikein voi puhua. Meillähän viime viikolla vietettiin Kalevalan päivää, joka on suomalaisen kulttuurin päivä. Mutta sitten esimerkiksi Instagramissa karjalaiset nuoret ja moni taho totesi, että kyseessä on karjalainen ja inkeriläinen runoperinne, jonka suomalainen Elias Lönnrot kokosi ja muokkasi ja valikoi ja teki siitä aika paljon oman näköisensä. Ja sitä Elias Lönnrotin vierestä kutsutaan Suomen kansalliseepokseksi, mutta joku voisi ehkä ajatella, että se onko se karjalainen tai hieman inkeriläinen ja sisältyykö tähän ongelmaa. Ja kuten abiturientti tyttäreni, joka näki Instagramista tämän postauksen, niin sitten välitti sen mulle, kun mä pyysin, niin totesi, että nyt on Kalevalakin canceloitu. Eli
keskustelu käy ja se saa käydä, me saadaan kaikki pohtia. Mun mielestä tässä oli siis ihan pointti, että miettiä sitä Kalevalan perinnettä, ja meillä on historiallisesti vahva karjalainen kulttuuri, joka ei ole kaikkien mielestä siis suomalaista kulttuuria, vaan karjalaista kulttuuria, joten senkin suhteen niin kuin semmoinen kunnioittava asenne, ja hyvä on tavallaan mainita tavallaan tämän Kalevalan taustaa. Mutta en lähde sen enempää kantaa ottamaan, mikä on oikea tapa siihen, mutta tiedostaa, että tämmöistä keskustelua käydään. Sitten voidaan mennä seuraavaan. Vaikeasta kulttuuriperinnöstä on nyt tässä yrittänyt hieman viitata, eli tässä on mun mielestä hyvinkin kiinnostava kuva, joka on tuolla Suomen kirjallisuuden seuran inkeriläiset sivustolla, jonne tein oppimateriaalitehtävät viime vuonna, ja tämä kuva oli mun mielestä herkullinen, siinä on niin monta tasoa, että mä voisin sitä niin kuin tunnin keskustella, mistä kaikesta se niin kuin mulle herättää mielikuvia ja muistikuvia ja ärtymystä ja ihastusta ja kaikkea. Mutta vaikea kulttuuriperintö vaikuttaa meissä, vaikka sitä ei puhuttaisi, vaikka se ei näkyisi museoissa, vaikka se ei olisi koulun tai harrastusten tai taidelaitosten tai kulttuurilaitosten näyttelyissä. Ja esimerkiksi Yle keräsi pari vuotta sitten sotatraumojen vaikutuksista tietoa ja totesi, että neljännessä polvessa aletaan olla vapaita talven jatkosodan vaikutuksista. Eli ensiksi oli se polvi, joka kävi sen sodan, ja sitten oli se esimerkiksi mun vanhempien polvi, joka syntyi näille sodan käyneille. Sitten minä, joka olen syntynyt sitten siitä jo, niin kuin jonka isovanhemmat oli sodassa, joka on eri tavalla suhtautunut sotaan kuin mun vanhemmat tai edeltävät. Ja sitten niin kuin mun lasten polvi pitäisi olla vapaa, mutta niin kuin nyt tiedetään maailmantilanteesta, niin en tiedä, onko tämä enää pätevä tieto. Eli mitä tässä nyt seuraa, kuka tässä on vapaa mistäkin, ja musta tuntuu vielä, että tämä nuorten polvi kokee nyt ilmastonmuutokset ja pandemiat ja sodat vielä paljon pahemmin kuin mun polvi, että ihan kauhistuttavaa, että miten, minkälaisiin vaiheisiin mennään, mutta toivottavasti ei mennä vielä pahempiin. Mutta nämä vaikuttaa meissä tiedostamatta, jos niistä ei puhuta. Ja totta kai niistä olisi parempi sitten puhua reilusti ja tunnistaa ja tiedostaa niitä asioita. Eli esimerkiksi Saksassa on käyty läpi, että se sodan jälkeinen polvi on ulkoista raunioiden rakentaja, ja ne pisti maat pystyy, torkensi talot, lentokentät, rautatiet uudestaan. Ja sitten tämä niin kuin mun ikäluokka 60-70-luvulla syntyneet olisi sisäistä raunioiden rakentaja. Eli me puhutaan niistä asioista ja käydään niitä traumoja läpi ja katsotaan, mitä meidän lapsi parat sitten seuraavaksi koittaa selviytyä, kun boomerit on poistuneet paikalta. Mutta sitten seuraavan slaidin. Tätä me ei ehditä kauheasti käydä läpi, mutta tässä on nyt esimerkki. Kirpputorilta haettu tämmöinen hirvittävän kauhea ristipistotyö, jonka joku on tehnyt, siitä valokuva. Ja tätä voisi esimerkiksi tutkia monelta kantilta. Tästä päästään aika paljon kestävän kehityksen teemoihin, eli muutamia kysymyksiä, joista ja tuo olisi kädessä, ja nuorten lasten kanssa miettisitte, että kuka tämän on omistanut ja miksi tämmöinen on tehty, missä tätä on pidetty, onko täällä arvoa, kenelle, onko tämän arvo muuttunut vuosikymmenten aikana, suhtaudutaanko tähän tuotteeseen nyt eri tavalla kuin aikaisemmin, yhdistääkö tämä vai erottaako tämä ihmisiä, mitä tunteita tähän liittyy, ja tämä on tosi esimerkillinen tuote, koska tämä herättää ihan varmasti erilaisia tunteita niin kuin nyt, kun vaikkapa 15 vuotta sitten, kun oltiin vähemmän tietoisia, ehkä ainakin yleisessä keskustelussa niin kuin saamelaiskansan ja saamen maan alueen asioista. Eli hyvin niin kuin simppeli tapa käydä läpi sillä tavalla keskustellen jotakin kulttuuriperintöön liittyvää asiaa. Sitä voidaan tutkia yhtä lailla ympäristöä tai rakennusta tai sitten esiin, että vielä on muutama minuutti ehkä aikaa, joten ei mene vaan seuraavaan. Eli tässä olisi minulta nyt teille vähän kysymyksiä pohdittavaksi sinne pienryhmiin. Eli mä toivoisin, että te ehtisitte vähän mietiskellä siinä ryhmässä, että kuka määrittelee kulttuuriperinnön Suomessa? Onko tosiaan niin, että minun kaltaiset ihmiset sitä määrittelee? Kuka ehkä ei olisi sitten samaa mieltä tästä? Mutta erityisesti nämä viimeiset kysymykset olisi tärkeää pohtia. Eli jos se kulttuuriperintö on kauhean ohjattua ja valikoitua tietyn ryhmän suunnalta kohti toisia, niin silloinhan se ei ole neutraalia eikä se ole arvovapaata. Mutta onko se edes mahdollista?
Ja millainen semmoinen kulttuurikastussuunnitelma olisi, mikä olisi mahdollisimman neutraali ja arvovapaa ja semmoinen niin kuin huomioisi kestävällä tavalla nämä erilaiset teemat. Haluaisitko Eva antaa vielä lisää ohjeita tähän tehtävän? Voidaan jättää niihin kysymyksiin tämä slaidi. No niin, mäkin pääsin takaisin tälle puolelle. Joo, mä kopioin noi kysymykset tuosta sinne, niin saatte ne pienryhmiin sinne näkyville. Kiitokset Iralle nyt jo tässä vaiheessa tästä alustuksesta. Tosiaan jatketaan tästä nyt eteenpäin niin, että mä jaan teidät sinne pienryhmiin ja otetaan nyt semmoinen reipas aika, että saatte oikeasti jää aikaa sille keskustelulle, niin otetaan tuonne vartin yli asti, että pääsette oikeasti keskustelemaan aiheesta. Ja sitten sieltä mä palautan teidät takaisin tähän isoon tilaan, niin sitten jää aikaa, että voidaan nostaa tuolta chatista noita juttuja esille, tai jos teillä on Iralle jotakin kysymyksiä, niin sitten se on se hetki, kun pääsette niitä sinne laittelemaan. Mutta ihan pieni hetki, mä jaan teidät nyt sinne pienryhmiin. No niin, sitten tosiaan palataan sitten tuossa vartin yli. Mä laitan täältä itse sen ajastimen, niin sitten sen pitäisi palauttaa teidät, että sinne tulee se vilkkumaan, sitten kun on minuutti enää jäljellä, niin sitten tiedätte, että pääsette tulemaan takaisin. No. Hei, onko täällä ryhmässä ketään? Ette ole vielä pienryhmissä.
Hei Virpi, tipuitko pienryhmässä vai joo, tipuin. En päässyt tänne pienryhmään valitettavasti, että äsken yritin, mutta se meni vaan ruutupimeeksi. No niin, no mä, haluatko siis takaisin näihin pienryhmiin, että laitan? Voin mä mennä takaisin siihen pienryhmään. No niin. Katsotaan pieni hetki. Joo, mulle ei tullut ollenkaan sitä, että liity tai sitä pienryhmäjuttua. Joo, muistatko huoneen numeroa, että minne, missä olet? Ei, kun mulla ei tullut kato ollenkaan sitä tekstiä, tuli vaan semmoinen pimiä ruutu. Ah, no joo, kun se automaattisesti nimittäin heittää sit sinne. Joo. Siinä ei pitäisi tullakaan semmoista liityä, mutta mä nyt laitan sut tonne noin, niin pääset sinne keskustelemaan. All right, kiitos.
No niin, nyt on ilmeisesti kaikki päässyt takaisin tähän isompaan sessioon. Katsokaa nyt taas aluksi, että mikit on hetken aikaa tässä kiinni. Ja nyt olisi tosiaan mahdollisuus joko, jos haluatte jakaa noista ryhmäkeskusteluista jotakin, tai jos teillä on kysymyksiä, kommentteja, ideoita, mitä vaan, niin tuolla yläpalkissa on toi käsi-emoji, niin sieltä nostatte sen käden pystyyn, niin sitten mä voin jakaa täältä puheenvuoroja. Niin olkaa hyvä. Lava on vapaa. No Minna Merivalo, voit avata mikin sieltä. Kiitoksia. Ihan vaan tämmöinen pieni huomio meidän ryhmästä. Me lanseerattiin uusi termi. Me lanseerattiin tällainen kuin monikulttuuriperintö. Minkälaisia ajatuksia tämä muissa ehkä herättää? Mitä voisi monikulttuuriperintö-sanan avulla kertoa enemmän kuin ehkä tällä nykyisellä versiolla? No niin, nyt kättä pystyy. Mitä mieltä? Lähteekö tästä nyt sitten tämmöinen uusi käsitteen määritelmä eteenpäin tästä webinaarista? Anni Järvelä, jos avaat seuraavaksi mikin. No ihan nopsaan tuli mieleen, että ilman muuta tähän uuteen hienoon käsitteeseen kannattaa liittää tuo Iran mainitsema asia, että kun tuntee sitä omaa kulttuuri-identiteettiä, niin silloin pystyy helpommin myöskin niin kuin ymmärtämään niitä muita kulttuureja ja ymmärtämään, että mistä ne on rakentuneet. Ja ne on aina useimmiten monen eri kulttuurisekoituksia jo sinällään. Eli tämmöisen näkökulman esiin tuominen just olisi varmasti hyvin tärkeää. Kiitos, Anni. Tuolla chattiin oli ainakin Aki laittanut peukkua, että tämä, mikä se oli, monikulttuuriperintö kuulostaa hyvältä. Sitten Maaret, ole hyvä. Voit avata Maaret Eloranta mikin. Mikrofoni päälle, joo. Elikkä todellakin meillä ryhmässä kuoli sitä myöskin, että tämä kulttuuri muuttuu koko ajan. Ja siinä mielessä mun mielestä tämä monikulttuuriperintö sopii myöskin, kun katsotaan historiaan ja tulevaisuuteen, että ei ole olemassa sellaista ikuisesti muuttumatonta kulttuuria. Ja alueellisestikin on paikalliskulttuureita ja siinä mielessä juuri tämä on mun mielestä ihan tosi hyvä käsite. Jatkuvasti se on läsnä monella tavoin, sekä ajassa että paikassa. Niin, tämä oli hyvä näkökulma. Ei vaan puhuta tämmöisestä kulttuurien välisestä moninaisuudesta, vaan puhutaan myös kulttuurin sisäisestä moninaisuudesta. Kyllä. Onko muilla kommentteja joko tähän monikulttuuriperintökäsitteeseen tai johonkin muuhun tämän päivän teemaan? Aution Minna, ole hyvä. Joo, kiitos. Mä vaan tosiaan, meillä oli kans hyvää keskustelua siitä, että tosiaan siitä arvovapaudesta ja neutraaliudesta, niin ehkä tämä just tämä monikulttuuriperintö voisikin olla just sitä, että kun me keskusteltiin siitä, että pitäisikö olla pyrkiä nimenomaan moniarvoisuuteen ja sellaiseen niin kuin omien arvojen tiedostamiseen, mitkä siellä taustalla on, niin silloin päästään niin kuin ehkä semmoiseen vuorovaikutukselliseen kulttuuriperintökasvatukseen, että se ei olekaan vain yhden suuntaista, vaan että no, nimenomaan sitä tietoa siirtyy niin kuin, molemmin suuntiin. Kiitos Minna. Mitäs meidän päivän asiantuntija sanoo tästä monikulttuuriperintökäsitteestä, mikä tässä nyt lanseerattiin selkeästi?
Musta se oli tosi hyvä. Mä oon oikein nyt maistellut tässä sitä jo niin kuin tämän 5 minuuttia ja se kuulostaa oikein hyvältä. Ja mun mielestä toi äskeinen kommentti oli kans tosi tärkeä, että tavallaan niin kuin aluksi kukaanhan meistä ei voi hallita kaikkia niitä kulttuuriperintöjä tai kulttuureja, mitä meidän läheisyydessä päivittäin tai viikoittain tai vuosittain tapahtuu. Ja siitä ei ole niin kannata olla edes huolissaan. Mutta on hyvä tiedostaa, että mitä kulttuuriperintöä itse ehkä edustaa. Et sitten tavallaan, et me puhuttiin tuossa ryhmässä, missä itse olin, siitä, että missä asioissa päivystää ja missä asioissa on niinku hereillä. Ja tavallaan siellä oli kansanmusiikin päivystäjiä, oli kirjallisuuden päivystäjiä ja kirjastoalan päivystäjiä ja tota karjalaisuuden päivystäjiä. Ja tota noin, niin se on hyvä tiedostaa. Et siitähän lähdetään, että tavallaan, että mä puhun tällä äänellä. Että mä esimerkiksi myös itse koen olevani hieman karjalaisuuden päivystäjä nykyisin. Niin on niinku hyvä tiedostaa, että mä ehkä puhun vähän sillä äänensävyllä, että tämä asia on nyt niinku agendalla. Ja ymmärtää, että joku toinen ei ehkä ole karjalaisuudessa päivystäjä ja hän päivystää muissa ja käydä sitä vuoropuhelua, että ei voi odottaa kaikkea. Mutta semmoinen, sanoit tosi kivasti Eeva tuonne, että se tulee niinku se kulttuurin moninaisuus sieltä sisältä eikä vaan aina sinne niinku ulospäin tai vuorovaikutukseen, niin se on ihan tismalleen just näin. Eli ilahduin kyllä uudesta termistä. No niin, toivottavasti. Tehokas webinaari, kun tässä uudistetaan käsitteistöäkin samalla. Joo, me tehdään just seuraan strategiaa, niin katsotaan, että saadaanko sinne kulttuuriperintökasvatuksen seuraa yhtäkkiä, niin kuin ollaankin monikulttuuriperintökasvatuksen. Mites vielä? Tässä olisi hyvin aikaa kysymyksille, ideoille, keskusteluille, ajatuksille, niin kättä vaan pystyyn, jos on jotakin. Liisa Kivimäki, ole hyvä. Joo, terveiset Torniosta. Tässä kun meillä on tämä ongelma, kun tässä on nämä suomalaiset ja ruotsalaiset, kun tätä kaksoiskaupunki Tornio-Haaparanta. Ja tässä me törmätään niin kuin päivittäin ja nyt ollaan kokoamassa uutta työryhmää laatimaan tätä kulttuurikasvatussuunnitelman päivitystä. Ja meillä on esimerkiksi yhteinen koulu. Meillä on kielikoulu Haaparannassa, joka että tässä pitää niin kun ottaa huomioon näitä, ja tuli tuosta vaan tuosta Siian lippuamiskuvasta, mikä oli Iralla esillä tuolla mieleen nämä vuosisataiset tappelut siitä kalasta ja lohesta ja kaikesta. Niin kun, että ja sitten meillä on siikaa, mutta noin on syrströmmingiä tuolla Haaparannalla, sitä kamalaa hapansilakkaa, jota he rakastavat monin paikoin Ruotsin puolella. Että mitä tulee näihin tämmöisiin, niin kuin, tuossa ei tainnut kukaan tuossa chatissa, oliko siellä joku, suklaa oli mainittu, mutta oliko siellä niin kuin tämmöistä ruokaperinteitä tai muusta, niin kuin, mä en hoksanut kaikkea niitä lukeakaan. Niin, oli mutta, siellä. Joo, että niin kuin tämmöinen hyvinkin pieniä tällaisia seikkoja asioita, jotka, ja tosiaan mä asun tuossa käytännössä rajalla, 50 metriä Ruotsiin matkaa tuosta maksimissaan. Niin tähän niin kuin törmää tähän ihan meidän suomalaisten ruotsalaisten pieniin eroihin ja toimintatapaeroihin. Ja just kun olen miettinyt sitä, että kun itse pitää ruveta sitä työryhmää tässä nyt vetämään, joka meidän laatii sen uuden kulttuurikasvatussuunnitelman, niin, ja joka on sitten niin kuin yhteinen. Että se ei ole pelkästään niin kuin Tornion koulujen, kun meillä on se yksi koulu siellä Haaparannassa. Niin että niin kuin näinkin pienillä eroilla ja niin kuin semmoisilla nyansseilla pelataan kauheasti ja sitten kuka määrittelee, no ne on nyt varmaan sitten ne, jotka sitä tekee sitä suunnitelmaa, joiden arvomaailma ja muu siellä sitten tulee niin kuin esille, että riippuen minkälaisia tyyppejä siihen saadaan, niin nehän ne varmaan on. Ja sitten koulujen opetussuunnitelmat tietenkin ja tämmöiset viralliset muut asiakirjat, niin mut vaikka matka on lyhyt, mutta erot voi olla aika isojakin. Ihan näin niin kuin NS, mitä en tykkää tästä kantaväestönimityksestä, mutta kuitenkin niin että niin kuin tulisi just se arvopohja mahdollisimman laajaksi sitten siellä. Kiitoksia. Kiitos, Liisa.
Onko vielä jollakin kommenttia kysyttävää? Outi Puolanen, ole hyvä. Tulee mieleen, että tässä kuunneltua, kun olin tuossa ryhmässä, kun lanseerattiin monikulttuuriperintökasvatusta, niin se vaan, että itsekin nyt ensimmäistä kertaa kuulin tässä Ira Vihreän lehdon, koska olen tuorehko, mutta kuitenkin tuossa kulttuuriperintökasvatusseuran juhlajuttuakin laatimassa, ja meillä on tämmöistä työn alla, niin silleen, että niin kuin monessa lähteessä nyt pyörii vähän samoja, mutta että kuka keksii niin kuin kanan ja kumpi munan, ja sitten niin kuin, että tämä olisi niin hienoa keskustelua, ja että huolestuttaa se aina, että miten sitä saataisiin niin kuin tietoisuuteen, tai niin kuin, mikä on se kattotoimija, tai miten sinne voi jotenkin, miten tämmöisiä niin kuin aidosti, että keskustelut on niin rikkaita ja hienoja, mutta et miksi se hiutuminen vie sitten jotenkin sitä aikaa, sitä jotenkin vaan kipuilen tuossa, että toi, niin mitkä on niitä linjastoja ja mistä ne oikeat linjastot löytää, missä käydään sitten semmoista keskustelua ja sitten olisi sitä vaikuttavuutta siellä ja kuultaisi oikeasti niitä lasten, nuorten tai ja kaikkien ääniä. Niin jotenkin semmoinen, kuka ratkaisisi tämmöisen ison ongelman. Nämä on aina mahdollisuuksia, nämä tämmöiset webinaarit, mutta sitten, että miten ne koostetaan yhteen. Onko Iralla antaa jotakin vinkkejä tuosta, että mitä kautta voitaisiin viedä viestiä eteenpäin? Ei, siinä oli kauhean monta hyvää niin kuin tavallaan tämmöistä kommenttia, mitkä ihan Jaan kanssa ja just ehkä nyt eniten ja syvimmin tuon lasten ja nuorten äänen kuuluvuuden, että miten niin kuin se kuultaisiin ja huomattaisiin ja voitaisiin jatkaa keskustelua, että me esimerkiksi tuolla Postipuun koulussa nyt pohdittiin, niin kuin ihan sillä tavalla toimittiin, että mentiin ulos pihalle ja yksi ryhmä mietti, että niin kuin semmoisena läsnäoloharjoituksena, että mitä me täällä nyt tunnetaan, miltä lumi tuntuu, miltä tämä näyttää, mitä täällä on. Yksi ryhmä mietti, miltä tämä on näyttänyt 100 vuotta sitten ja yksi ryhmä visioi, miltä tämä näyttää 100 vuoden päästä. Ja sitten nämä 100 vuoden päähän visioivat ekaluokkalaiset näki pilvenpiirtäjiä ja ties mitä lentäviä autoja ja muita. Ja jäin miettimään, että ne heidän ideat oli ehkä semmoista tieteiselokuvasta ja maailmasta, mikä vastuu sillä populaarikulttuurilla siinä on, ja on naivia ajatella, että ei ole. Ja sitten sitä tosi mieleen jatkanut keskustelua, että okei, jos tähän tulee ne pilvenpiirteet, niin räjäyttääkö nämä loputkin kalliot siitä alta. Ja tavallaan, niin kuin, että oltiin just päästy keskustelun alkuun, ja sitten se paja päättyy. Että tavallaan että lasten ja nuorten kanssa niin kuin pääsee nopeasti aika niin kuin hyvin kohtiin, mutta että sitä niin kuin saataisiin jatkettua, niin se on niin kuin se surullinen homma, että tavallaan niin kuin suomalaiset nuoret ei ehkä ole niitä äänekkäimpiä ja sellaisia parhaiten ymmärrä, että heidän mielipiteensä niin kuin kiinnostaa ja se halutaan kuulla. Ja se on varmaan vähän koulujenkin ja meidän kasvattajien kaikkien vastuulla, että se tilanne niin kuin paranisi. Että meillähän, niin kuin, tässä oli tosi monta pointtia, mutta toi, ehkä nyt kosketti eniten lasten ja nuorten äänen, koska se on kuitenkin ihmisoikeuskysymys, ja sitten jos me kasvatetaan passiivisia lapsia ja nuoria, niin se ei ole hyväksi meidän yhteiskunnalle myöskään. Ja sellaisia lapsia ja nuoria, jotka näkee, että on aivan itsestään selvää, että meillä on Espoo täynnä pilvenpiirtäjä tai mikä tahansa siis, niin haluaisin hieman tästä keskustella lisää ennen kuin ne nyt rakennetaan. Että monia tämmöinen möykkyajatuksia nyt tuli päähän. Mites Maaret, minkälainen möykky ajatuksia? Ei möykkyä, vaan sitä, että vaikkei sinne suuriin kaikki tavoitakaan, niin mun mielestä nämä on arvokkaita nämä webinaarit meille, jotka tehdään kenttätyötä, ja jokainen voi omalta osaltaan täältä saada sitä intoa ja ideoita niihin siihen omaan työhön ja oivalluksia, ja
tajuamista siitä, että aha, on toi homma mennyt muillakin kiville, että en mä ainoa, joka siinä on epäonnistunut. Tai siis, että, niin kuin, että mihin joku, esimerkiksi mitkä on niitä esteitä ja mitä pitäisi ottaa huomioon. Ja siinä mielessä, ettei se ole vaan se, että se saadaan siellä jostakin suurelta ylätaholta läpi nuijittua jollakin suurella jättinuijalla suuret ideat, jotka sitten muuttavat kaiken, vaan yhtä lailla, että ei nämä keskustelut mene hukkaan, vaan me jokainen saadaan näistä toisiltamme. Että kyllä musta oli tosi kiva, hei terveisiä vaan Utsioille ja Tampereelle ja ketä tuossa nyt ehti pikaisesti, hyvin pikaisesti, että niin kun, on sitä, että ei vaan kaikki puura yksinään, ja, vaan että niitä löytyy niitä yhteisiä ideoita ja ajatuksia näistä. Ja yhtä lailla tämä ajattelu tästä niin kun varmaan lähtee kaikkien meidän piirissä. Että sitähän se on, ei se tarvitse tulla komentona ylhäältä päin, vaan kyllähän se tätä kautta juuri nämä ajatukset menee siihen toimintakenttään. Niin, eikö se pienistä puroista kasvaa? Näin on, että yhtä paljon helpommin. Kivammin se tälleen tulee, kun tuolta tulisi ylhäältä komentoa, että nyt kaikki rupeatte sellaisiksi ja tällaisiksi, hei. näin. Ylipäällikön käskyllä. Tämäkin pitää paikkansa. Mutta hei, meillä alkaa aika loppua tässä. Kiitokset jälleen kerran kaikille osanottajille. Kiitokset Iralle. Ja tuolla tuli chatissa aiemmin kysymys, että tuleeko nämä materiaalit käyttöön, niin kyllä, laitetaan tässä nyt sitten tämän webinaarin jälkeen materiaalit teille tulemaan. Ja laitoin tuohon chattiin vielä tuon palautekyselyn, jos ehditte siihen käydä laittamassa vastauksia. Että mun puolesta oikein hyvää maaliskuun jatkoa ja nähdään jälleen kerran taas kulttuuriperinnön merkeissä uudelleen silloin huhtikuun alussa. Kiitos. Kiitos myös mun puolesta. Kiitos. Kiitos. Kiitokset. Kiitos. Oi. Nyt siellä joku vaihtoi, ei painanutkaan poistun nappulaa, vaan jaan näyttösi. Riitta Sisko, sulla näkyy nyt sun näyttö tässä. Missä ne on ne vinkit? Minä löydän niitä. Ne ilmoittautumiset ja muut, tuleeko ne myöhemmin? Ne on tuossa, ne oli täällä chatissa. Olet täällä kokouksessa. Mistä minä löydän nyt sen? Osaanko minä mennä takaisin sinne ollenkaan? Kokous, mikä, missä? No voit vaikka sieltä painaa sen avaa Teams, niin sä pääset takaisin tänne, jos sä ehdit. Avaa Teams täältä alhaalta. Niin, sä oot siis koko ajan täällä, niin jos on sulla siellä alakentässä. Avaa Teams tuossa työpaikan tämäkö? Avaa, ei kun peru. Jos olet nyt avaamassa sitä tämän kokouksen linkkiä, niin sitten. Joo, no nyt minä olin avaamassa. Mitä minä nyt teen? Missä ne on? Täälläkö? Osallistujat? Näytä keskustelu. Hei. Mulla näkyy nyt ainoastaan tämä sun niin kun, selaimen näyttö täällä, niin mä en nyt tiedä, missä sä. Missä minä olen? Minä en tiedä. Minä en ole missään vaiheessa nähnyt sitä, että mikä näistä on se chat. Onko se tämä? Ei. Se on toi, missä on toi puhekupla. Puhekupla. Se on tämä. Näytä keskustelu. No, nyt mä näen keskustelu. Mutta ei. Mutta tässä noin, ne. Sieltä keskustelusta löytyy ne ilmoittautumislinkit, mutta mä laitan ne myös tämän, kun mä laitan tuon palautekyselyn heti tähän perään, niin ne tulee myös siinä sähköpostissa. Aha, että se on sähköpostissa, joo. No en mä tästä nyt kyllä valitettavasti löydä, että. Joo. Kiitos paljon. Minä poistun tuosta puhelimesta nyt sitten. Joo, ja lopeta tuo sun näytön jakaminen. Mistä minä sen oikein? Se oli siinä se poistun nappulan vieressä on se jaa sisältö. On toi. Lähtikö se nyt? No niin, nyt lähti. Ja poista. No niin, nähdään siis seuraavassa webinaarissa.